niin, morjesta. Tervetuloa tämän viikon breakdownin pariin. Ja tällä viikolla olisi nyt vähän tarkoitus käsitellä tätä klassista nostamista, jossa on nyt niin kuin viime aikoina tullut uusia tuulia, kun Intzer on julkaissut uudet polvilämmittimet, jotka menee noihin sääntöjen piiriin, mutta ovat paljon painavemmat ja todella paljon jäykemmät kuin esimerkiksi SPD:t ja Eleikot ja muut vanhat mallit. Ja tässä tullaan nyt vähän semmoiseen ikävään asiaan, että tämä varustekehittely tuntuu niin kuin nyt sitten kyykyn osalta lähtevän aika lailla laukalle, että Pandoran lipas on nyt niin kuin avattu ja saadaan niin kuin nähdä, että onko tästä lähdin joka vuosi uudet mallit, mitkä on vähän jäykemmät ja joilla saa vähän enemmän tulosta. Että otetaan tähän vertailuksi toi, mulla valmennettavana ollut toi Markus Maja, joka EM-kisoissa sai pronssimitalin subjunnuista 105 kilon painoluokasta. Ja tästä katsotaan kisanosto tuolta EM-kisoista. 257,5. Vähän joutui jo rutistaa. Sitten tilanne oli tosiaan sitten se, että Markus halusi vielä vuoden loppuun käydä kisaamassa ja ottamassa subjunnujen 105 kyykyn Suomen ennätyksen omiin nimiinsä. Ja tuossa taisi olla 3 viikkoa väliä tuossa niin kuin EM-kisoja ja tämän pornaisten kisan niin kuin välillä. Et siinä nyt ei varsinaisesti ihan hirveästi niin kuin voimaa ehditty tekemään, että yritettiin vaan ylläpitää kuntoa ja katsoa sitten, että mitä kisoissa tulee. Ja tilannetta sitten tietysti myös vähän vaikeutti se, että Markus oli vähän kipeänä siinä, mutta halusi sen Suomen ennätyksen niin kovasti itselleen, että kävi kuitenkin kisoissa. Ja tosiaan näissä kahdessa suorituksessa nyt sitten oli erona se, että toiset kisat käytiin SPD-polvilämmittimillä ja toiset käytiin näillä uusilla Intzereillä. Niin katsotaan, mitenkä tämä Suomen ennätys 265,5 liikkuu. Tarkasti asento! Keskiä pystyy vetämään! Hoppua sitten! Joo. Että periaatteessa niin kuin treenaamalla sitä voimaa ei niin kuin saa lisää, mutta miehen omien sanojen mukaan, että häntä jäi vähän harmittaan, että olisi tiennyt, että tulee noin hirveä hyöty, niin olisi voinut lyödä vielä 5 tai 10 kiloa lisää. Että tämä on vähän nyt huolestuttava malli, että tietysti niin kuin penkkipunnerusta ja maastanostoa on vähän paha varusteella lähteä niihin vaikuttaa, kun ei oikein rannesiteisiin ja vyöhön pysty määränsä enempää vaikuttaa. Mutta kyykyn osalta tämä nyt on vähän pelottava kuvio, että tulokset tulee kyllä kasvaa. Ja se ei tietysti ole nostajien vika. Nostajathan nostaa sillä, millä eniten niin kuin tulee. Mutta tulokset ei kyllä ole enää hirveän verrannollisia enää, sanotaan siihen, kun laji alkoi siinä 2011-2013 taitteessa, niin näillä uusilla lämmittimillä, niin tulokset ei kyllä ole enää verrannollisia niiden kanssa. Että vähän omasta mielestä vähän huolestuttava piirre, että varustekehittely alkaa nyt vaan alusta ja luultavasti se tulee tulevina vuosina paisuun siihen, että joka vuosi vaan uudet paremmat ja tiukemmat, millä enemmän saadaan tulosta. Tietysti firmojenkin täytyy rahaa tehdä, mutta en tiedä sitten, että onko se lajin kannalta ihan paras mahdollinen suunta. Että te voitte sinne kommentteihin kertoa itse vähän omaa mielipidettänne, että onko tämä teidän mielestä mikään ongelma vai kuuluu vaan asiaan. Ja mennään tämmöisillä ajatuksilla tätä viikkoa eteenpäin. Ensi viikolla sitten taas jotain ihan muuta. Moro!